eka pitsi oli suoraan mökiltä skrämpläystä tähän. Tässä iskettiin valjaat kiinni. Sitten tästä näitä jättiläisiä askelmia ylös träpiin. Late laittoi 2 kamua. Katsotaan miten ne kamut on myöhemmin. Ja ylhäällä on ankkurit kuulemma. Toinen pitsi late, koska sain mut laimattua tähän. Tossa late sit liidaa tonne. Pitsi 4. Oliko se pitsi 5? Oh yeah. Käytettiin yksi jatko, siellä oli slingi tai toi toteemi valmiina uppoutunut. Sitten PD. Jolletti harmaa ja keltainen kiila ja taisi olla toistamiseen PD 2. Jes, pitsi 6 jälkeen oli ankkuri ja latella PD 2 ja 1 laitettu itse asiassa samaan kohtaan. Pitsi 7. Hänti varmistushommissa. Eli tosta kohtaa olisi pitänyt ehkä koukata oikealle, siellä on tasainen. Täällä on 6. Tässä oli tää, missä me alettiin varustaa. Nyt näyttäisi, että tuolta kanneista kiertää tonne. Tuolla on joku jättänyt hapunarun. Ja tosta pääsis paremmin huipulle. Oikealta. Toi taitaa olla 6 reikä. Siellä on mökki, mistä lähdettiin. Vielä pitäisi mennä ylös. Jees, tuolta. Tultiin vähän tuolta reunasta. Jees, tuolla. Kyllä. Huipulla aurinko paistaa. Siinä on huippu. Siellä näkyy Tromssa. Niin ja viimeksi me oltiin pilviä yläpuolella, ei näkynyt näin hyvin maisemia. Siellä, muistaako Peki? Mentiin tollanen huippu joskus. Tuolta noustiin noin 3 pilaria ja täällä ollaan. Täysköyden pitää. Oli aika makea.